Ukrainan sota on muuttanut kovin paljon ja se on muuttanut myöskin liike-elämässä. Ja jos tulevat panelistit halusivat sanoa jotakin, kuinka se sota ja ehkä ne sanktiot, kuinka ne ovat vaikuttaneet heidän liiketoimintaan ja yleensä tilanteeseen, kun ehkä täällä Virolla ja Suomella olisi myöskin yhteistyötä, kun jotkut logistiikkaketjut ovat poikki ja niin edelleen. Mutta ensimmäinen paneeli on nyt siirrynyt Viroon. Eesti Soome ettevõtluse 3 aastakümmet. Ja mennään tässä, puhutaan joko suomeksi tai viroksi kuinka haluatte. Ja mennään sen listan, kuinka se listalla on. Puu Henriksson, Timo Jokinen, Pasi Harttonen, Mikko Savikko siinä järjestelmässä. Olkaa hyvät. Ja jokaisella aika maksimi 10 minuuttia. Niin. No, mä yritän puhua suomeksi. Se on ehkä mulle vähän vaikeampi kuin viro, mutta mun äidinkieli onkin ruotsi oikeastaan. Niin, sattui nyt olemaan ihan tasan tarkkaan 30 vuotta, kun minä aloitin virallisesti myös Virossa. Mulla oli kyllä se hyvä tilanne, että mä kävin täällä jopa ennen, kun se oli Neuvostoliiton aika ja sitten kun Viro itsenäistyi. Ja täällä me kuultiin, että viranomaiset ovat yleensä vähän hitaita monessa tapauksessa, kun pitää kehittää ehkä myös diplomatiasuhteita ja ynnä muuta. Ja me liikemiehet olimme kyllä myös ärtyneitä siihen silloin 90-luvun alussa, kun Viro itsenäistyi, että kyllä nämä Suomen poliitikot oli kyllä ylivarovaisia. Ymmärrettävistä syistä, koska isoveli oli vielä tuolla idässä, eikä hän muuttanut sen kummemmin, kun nimi vaihtui vähän ja tilanne oli varmasti hyvin kireä diplomaattisella tasolla. Mutta liikemiehet kyllä oli heti liikkeellä, kun tuli se mahdollisuus tulla tänne. Varsinkin suomalaiset liikemiehet. Mä muistan senkin, kun Viro itsenäistyi, oli se tapahtuma 20. elokuuta 1991, niin mä olin Virossa silloin viikko ennen sitä tapahtumaa. Ja menin, se oli Georg Otsilla silloin, takaisin Suomeen. Näkin kyllä, että oli neuvostoliittolaisia sotalaivoja tuolla Suomenlahdessa. Mutta enkä mä miettinyt sen kummempaa, että tämä tilanne nyt kehittyy, miten kehittyy. Ja no sitten se laukesi se tilanne ja mä muistan, että mä mietin, että voi, nyt tämä meni pieleen, tämä kaikki mitä me ollaan tehty, että kaikki meni niin kuin valuhiekkaan. Mutta onneksi se päättyi hyvin ja minä olin takaisin jopa pari viikkoa sen jälkeen, kun Viro oli julkaissut sen itsenäisyyden. Mutta silloin huomasin, että kyllä kaikki liikemiehet oli myös hävinnyt täältä. Oli melkein yksi. Hotellit oli tyhjät ja tilanne oli vähän niin kuin semmoinen tyhjän oloinen, varsinkin liikepuolella. Mutta sitten kyllä virolaisilla oli hyvin positiivinen tunne. Ja ne, jotka palasivat nopeasti syksyllä, jo 1991 oli suomalaiset liikemiehet. Ne, jotka oli ennen täällä käynyt Ruotsista ja jostakin muusta maasta, niin niillä kesti kauemmin se palaaminen. No sitten tämä niin kuin alkoi kehittyä ja kyllähän tämä oli silloin tämmöistä niin kuin sanottu pilliä itää, että oikeastaan minultakin kysyttiin, että mitä on meidän suurin ongelma, kun me olemme jo sitten aloittanut tätä liiketoimintaa, niin mä sanoin, että en mä osaa oikein sanoa, mikä on se suurin ongelma. Ehkä suurin ongelma on se, että meillä on niitä niin paljon, niitä ongelmia. Et ei ollut yhtään oikeastaan selvä asia. Kaikki oli niin kuin, piti miettiä hyvin tarkkaan, että miten tämä menee, mutta miten se niin kuin menee jatkossa, sitä ei ollut aavistustakaan, että miten se jatkoo. Kaikki oli vähän niin kuin semmoinen hämärän peitossa se pelikenttä, että kun lait oli hämärän peitossa, monet lait oli hämärän peitossa, kaikki piti rakentaa niin kuin pohjasta ylöspäin. Mutta onneksi se pikkuhiljaa niin kuin muodostui
sitä pelikenttää. Ja tietenkin varmasti semmoisia asioita kuin korruptointi, rikollisuus oli jokapäiväinen asia. Se ei ollut niin, että minulta kysyttiin Suomessa, että miten mä uskallan olla täällä. Mä sanoin, että en mä oikeastaan niin arkielämässä niin huomannut. Kyllähän tietenkin huomasin, kun joku pommi räjähti Tallinnassa siellä sun täällä. Ja piti olemaan vähän varovainen, missä liikkuu ehkä. Mä muistan senkin, kun kruunu tuli. Meillä oli Estonia Puiste, 3 oli meillä toimisto ja sitten oli, no tässä missä me nyt ollaan, niin se aukio on nyt kyllä rakennettu täyteen, mutta siinä oli hyvin iso aukio, jossa oli siellä bussiasema ja mikä siellä oli. Niin mun piti mennä yli sen pankkiin vaihtamaan rahaa ja mulla oli 10 000 markkaa, mitä piti vaihtaa kruunuihin. No sitten sillä pankilla ei ollut, kun suurin seteli oli vissiin 25 kruunua ja niitä sitten tuli paljon, 5 kruunuja ja 2 kruunuja ja 10 kruunuja. Eihän se mahtunut, mulla oli musta attaché, tämmöinen laukku, niin sitten se pankkineiti kysyi, tarvitaanko muovikassi. Mä sanoin, joo tarvin. No sekin oli sitten täynnä seteleitä. Ja mun piti mennä takaisin toimistoon, jolla silloin mä pelkäsin todella, että joku tulee ja lyö päähän. Et kun toimitusjohtaja piti mennä pankkiin hakemaan rahaa muovipussissa, että kyllä se vähän nyt erilainen kuin tänä päivänä tietenkin on. Mutta saa nähdä nyt, kun me katsotaan, mitä tuolla tapahtuu Ukrainassa, niin se päivä voi tulla takaisin vielä. Enkä ihmettelisi. Me päästiin niin kuin meidän firma, joka mä edustasin silloin ABB:tä, niin hyvin käyntiin. Ja sitten täällä oli muitakin hyviä tuttavia, ne monet nyt kyllä oli vielä kansakoulussa silloin, kun minä aloitin, mutta ne on nyt istuu tässä vieressä, ainakin yksi, joka oli kansakoulussa. Mutta toinen, Timo, niin me tultiin sitten yhteen, nämä suomalaiset yritykset, myös ruotsalaiset yritykset oikeastaan, kehitti hyvin nopeasti tämmöinen yhteisen niin kuin seuran, että missä me vaihdettiin vähän tätä informaatiota ja tuettiin toisiamme. Se oli siihen aikaan niin valikoitujen johtajan yhdistys oli meillä ensimmäinen nimi, mutta sitten tuli Eesti-suomalaisliikkeen johdon yhdistys, josta sitten lopulta tuli suomalais-estiläinen kauppakamari. Et se on niin 3-vaiheinen tämä käynnistäminen. Ja alussa se oli tämmöinen epämuodollinen ja eikä nyt jokaisesta kokouksesta varmasti ei tehty edes pöytäkirjaa. Mutta se antoi kyllä, me yritettiin myös niin kuin auttaa toisiamme ja myös uusia tulijoita. Ja sitten toinen ehkä, mikä nyt ehkä ei tullut niin hyvin ilmi, että me yritettiin myös auttaa virolaisia yrityksiä, jos niillä oli kontaktitarpeita Suomeen. Että se on ehkä jäänyt vähän vähemmälle. Mutta silloin 90-luvulla varmasti sen yhdistyksen tarkoitus oli tarpeen, koska me tarvittiin sitä infoa. Ja joitakin tämmöisiä ihan funktionaalisia asioita meidän Suomen suurlähetystö oli hyvin suuri tuki meille myös. Että kun meidän piti saada jotakin sanomia perille, niin kyllä aina voitaisiin luottaa siihen suurlähetystön palveluihin ja apuun. No mulla oli myös kokemus sitten myös tämän Ruotsin suurlähetystön kautta, niin samalla tavalla. Nehän on ehkä vielä enemmän myyntiin organisoituja nämä Ruotsin suurlähetystöt maailmalla kuin Suomen suurlähetystöt. Se voi olla vinkki myös niin kuin Suomen suurlähettiläille, että voisi panostaa myyntiin ehkä vähän enemmän kuin jos haluaa auttaa Suomen teollisuutta ja kaupankäyntiä. Mutta tapahtumia oli paljon, mutta mä annan nyt vuoro eteenpäin. Kiitos. Mä olen Timo Jokinen ja se oli varmaan 93 joulukuu, kun mä ensimmäisen kerran kävin Tallinnassa sen jälkeen, kun Viro oli uudelleen itsenäistynyt. Ja sitten 94 vuoden alussa, tai itse asiassa taisi olla helmikuun alusta, niin silloin muutin tänne sillä lailla, että meidän piti olla täällä sanotaan 6-8 kuukautta, tai minun piti olla 6-8 kuukautta. Ja
ja auttaa sen aikaista työnantajaa, niin yhtyneitä paperitehtaita organisoimaan niiden toimintaa täällä Baltiassa, Baltian maissa. UPM oli, taikka siis tuli UPM myöhemmin, mutta sen aikainen yhtyneet paperitehtaat oli hankkinut tilaa vanhasta Kohilan paperitehtaalta ja me laitettiin ne jalostustehdas pystyyn, jossa tuotettiin kirjekuoria ja kouluvihkoja ja semmoisia kansioita, faileja lähinnä Ruotsin markkinoille ja näin poispäin. Ja tähän valikoitujen yritysjohtajien joukkoon mä jouduin silloin suurin piirtein varmaan samalla viikolla komennettiin mukaan sinne. Ja aluksi, niin kuin Busse tuossa totesi, niin se oli hyvin maanläheistä se toiminta. Se oli tiettyjä huolia turvallisuudesta ja silloin saattoi käydä, että pääsi autostansa eroon jossain liikennevaloissa ja noin poispäin. Sitten oli tietynlainen huoli myöskin se, että mitä sillalla syödään, mitä löytyy kanakombinaatin kaupasta taikka onko maito loppu tai jotain tällaista. Sitten oli näitä yrityksiä rupesi sitten pikkuhiljaa lisääntyä siitä 94 vuoden jälkeen yhdistykseen ja sen, niin kuin sanotaan, se alkuajan pääasiallinen rooli oli sitten, kun tämä suurin turvallisuus tai tämä tämmöinen pointti meni sitten niin kuin enemmän ohitte, niin rupesi olemaan just lainsäädäntö, kuinka se kehittyy, verotus, meniköhän tämä poikki, ei, verotus, kuinkahan se kehittyy ja mitä tehdään. Samaten sitten näihin sekä suomalaiseen porukkaan että yhtä lailla Svenska Klubbeniin iski jonkinasteinen hirvittävä palkkainflaatiopelko. Ja silloin syntyi ajatus, että lähdetään vähän seuraan, koska meillä oli aika paljon isojakin yrityksiä, oli Kuntasementtiä, Viru-hotellia ja noin poispäin, missä oli aikamoisia määriä ihmisiä töissä, niin ruvettiin vähän seuraamaan sitä palkkatasoa, kuinka se kehittyy työntekijöiden puolelta, toimihenkilöiden puolelta, myyjien puolelta. Firmat kilpaili aika paljon toisistansa ja sen takia niin kuin kukaan ei halunnut niin kuin tarpeettomasti vedättää sitä ylöspäin, koska palkat joka tapauksessa nousi niin kuin koko ajan aika paljon. Ja se oli sellainen homma, mitä mä tein itse asiassa aika monta vuotta siinä Eslin puolelta. Ja myöskin sitten meillä oli yhteistyötä siinä ruotsalaisen puolen kanssa, että saatiin vähän tietoa molemmista. No joo, se meni vähän poskelleensa se mun 6-8 kuukautta. Se sitten jatkui siitä noin X määrän vuosia eteenpäin ja perhe kyllästyi olemaan yksistään Suomessa ja vaimo ja lapset muutti sitten 95 kesällä tänne ja sitten tänne rupesi tulemaan muitakin, sanotaan lapsiperheitä. Rupesi olemaan huoli siitä, että mihinkäs me pistetään ne kouluun ne lapset. Ja sitten siinä oli muutamia näiden oppilaiden äitejä, jotka rupesi touhuamaan sitten jo niin kuin alulle saatettua ideaa suomalaisesta koulusta. Sitten ne saatiin ensimmäisessä vuodessa tilat tuolta Sikupillin keskoolista, pari luokkaa käyttöön ja muutama opettaja Suomesta, ennen kuin sitten koulu pääsi syytyyn tuohon Uustenavalle omiin tiloihinsa. Siinä oli rouva Ahtisaari ja Eeva-Riitta Siitonen, jotka oli pikkusen niin kuin kenkälusikkoina toimi siinä systeemissä mukana, mutta se oli myöskin se koulu niin kuin hengitti tietyllä tavalla tämän yhdistyksen kanssa aika paljon siinä alkuvaiheessa, koska tämä yhdistys rahoitti aika merkittävästi sen koulun erinäköisiä hankintoja ja sitten se myöskin helpotti sitä tälle puolelle siirtymistä, kun oli paikka, mihinkä saadaan ne lapsetkin. Tuli perheitä mukana. Tähän
mä siitä. Niin, se oli tietysti, sanotaan, että se eestiläinen yhteiskuntakin oli, tai virolainen, anteeksi, nyt on Lennart Meri ottanut kantaa siihen jossain vaiheessa, että mitä Viro on suomeksi ja se on Viro. Niin joka tapauksessa hyvin erilainen mitä se on ja sanotaan se kontaktipinta oli paljon lähempänä, mitä Suomessa oli koskaan kuvitellut niin kuin, ajattelevansa edes se, että jos täällä oli jotain tiettyjä ongelmia tai jotain ajatuksia, että miten jonkun asian kanssa tehdään, niin silloin saattoi olla yhteydessä suoraan ministeriin ja saada tietoja sieltä. Se oli muun muassa tämän koulunkin perustamisessa, niin se oli opetusministeri, joka sitten Eestin tai Viron valtion puolelta niin kuin se hoiti. Ja muutama mielenkiintoinen tapahtuma on jäänyt mieleen myöskin niiltä Kohilan ajoilta. Meidän tuotannosta 95% meni vientiin täältä ja me juotiin jonkun verrankin raaka-aineita maihin, josta maksettiin sitten käypämaksinta tuodessa ja noin poispäin. Ja oli 2-3 kertaa sattu sillä lailla, että Verovirasto soitti mulle ja kysyi, että voisiko he saada maksuaikaa näihin liikevaihtoveron palautuksiin, että nyt sattuu olemaan just tällä hetkellä kassa tyhjä. Ja ei se ollut mikään ongelma. Aina saatiin rahat sieltä, että yleensä tupa olemaan niin kuin toistepäin, että verottaja jahtaa niitä yrityksiä. Joo, en mä tiedä. Mä annan varmaan kapulan eteenpäin. Ole hyvä. Pasi. Joo. Oikeastaan tässä nyt tituleerattiin kovin paljon nuoremmaksi, nyt niin paljon nuorempi on, että ajallisesti mä tietysti tulin tänne näiden tapahtumien jälkeen, mutta siinä 2001 ja Esly oli silloin kovasti kasvuvaiheessa ja sitten 2006 varmaan niin virisi semmoinen ajatus, että meidän kannattaisi ehkä käyttää tätä organisaatiota niin kuin myös lobbaukseen. Ja me huomattiin se, että totta kai suomalaiset oli täällä niin kuin iso peluri, ruotsalaiset oli iso peluri, mutta sitten niin muut maat, niin ne teki kovin omista lähtökohdista, eikä oikein ollut semmoista niin kuin yhteistä kansainvälistä foorumia. Että millä me tavallaan niin kuin jokainen vähän omista lähtökohdistaan niin vaivasi pääministeriä tai ministereitä tai ketä hyvänsä nyt sitten olikin. Niin kuin tässä todettiin, niin tämä on aina ollut matala hierarkian maa. Ja mä oon ihan varma, että se virkamieskunta on rakastanut niitä ministereitä, kun ne on ihan suoraan tullut jostain kokouksesta sanonut, että tämä muuten menee nyt näin, hoitakaa tämä asia. Että se valmisteluaika on saattanut olla niin kuin aika lyhyt. Et ei se nyt ihan niin suoraviivasta välttämättä aina ollut, mutta kyllä se merkityksellistä oli. Ja sitten me ruvettiin niinku puskemaan sitä, että mitäs jos tästä Eesti-Soome ärijuhtite yhinkusta, niinku, että Eslystä niin tehtäis kauppakamari. Että olisiko tämä niinku, onko tällä niinku minkälainen kaiku, ja me arveltiin, että no nythän me vähintään siirrytään tässä valtiomies- ja naisliigaan, että tämähän on tosi kova juttu, mutta sitten me mietittiin, että mitähän tämmöinen kauppakamari tekee, että vuosi oli 2006 syksyllä varmaan. Et kun ei ole oikein tarkkaa tietoa ja sitten niin mä tulin puheenjohtajaksi 2007 ja Nisulan Markus oli just edellinen puheenjohtaja keväällä 2007 ja me lähdettiin Markuksen kanssa niin Helsinkiin liikematkalle ja buukattiin audienssi Keskuskauppakamarin toimitusjohtaja Kari Jalakselta ja sitten Jalas ihmetteli vähän Tallinnasta tulleita nuoria miehiä, että mikä se teillä niin oikein asiana. Ja sitten me esitettiin, että me haluttaisiin perustaa kauppakamari, suomalainen kauppakamari Tallinnaan, mutta me ei tiedetä, mitä semmoinen kauppakamari oikein tarkalleen ottaen tekee. Ja Jalas sitten oli niin kuin vanhan maailman diplomaatti ja hyvin ystävällinen ja totesi heti, että ei hänellä ole mitään niin kuin juridiikkaa tässä niin kuin tarjota, koska Keskuskauppakamarilla oli rooli vain Suomessa, esimerkiksi KHT-tilintarkastajia ja näin päin pois, mutta että ulkomailla Keskuskauppakamarilla ei ole minkäänlaista roolia. Taisi olla kyllä Tukholmassa joku
tämmöinen ulottuvuus, mutta sen hän mainitsi poikkeuksena. Ja kovasti ystävällisenä sitten niin kuin kertoi, että mitä kauppakamari voisi tehdä. Ja niin me sitten päätettiin, että okei, että esitellään tämä asia näin. Ja samana vuonna niin ESLY muutti nimensä sitten suomalaisen kauppakamariksi ja jo seuraavana vuonna taisi olla, niin tuli sitten tämä Foreign Investors Council of Estonia, eli FISE. Ja sitten muutkin kauppakamarit tai muutkin aika pian rupesi niin kuin muuttamaan nimiään. Et eihän se toiminta sinänsä nyt välttämättä niin paljon muuttunut, mutta se nimi tavallaan oli helpompi kommunikoida. Ja siitä se sitten oikeastaan niin kuin lähti, että saatiin tämmöinen sateenvarjo-organisaatio, jonka alla sitten nämä niin kuin toimit. Amerikkalaiset esimerkiksi on sen AmChaminsa kanssa aina toiminut aivan oman agendansa mukaan. Niitä ei ole juurikaan kiinnostanut edes välttämättä, miten toiset toimii, mutta nekin saatiin siihen niin kuin ihan mukavasti siinä vaiheessa mukaan. Että kyllä se niin kuin omanlaisensa seikkailu oli sekin, koska oli tietysti jäseniä oli silloin, olisiko niitä ollut joku 100 tai jotain vastaavaa, ja mehän pelattiin toisten rahoilla. Että kyllä meillä oli sitten vastuukin siitä, että tehtäisiin jotain järkevää ja mikä kiinnostaisi jäsenistöä ja näin päin pois. Ja sitten tietysti ei saanut niin kuin hassata niitä rahoja, jos oli sitten ylijäämääkin jäänyt. Että kyllä siinä monta asiaa oli, ja kun kaikki teki sitä kuitenkin palkatta sit hallituksessa niin kuin ihan omasta vapaa-ajastaan, niin oli meillä aika paljon siinä puskemista, mutta hirveän hyvinhän kaikki sujui ja saatiin jäsenkunnan tuella niin kaikki merkittävät päätökset tehtyä, että se oli semmoinen mulle henkilökohtaisesti iso niin kuin opetus, koska sitten kun mä olin 4 vuotta puheenjohtajana, niin sitten mä muutin Liettuaan. Ja mä huomasin, että Liettuassa on tämmöinen suomalaisten klubi. Mä sanoin, että eikö kannattaisi muuttaa kauppakamariksi. Ja mähän olin siellä aivan kuningas tämän uuden idean kanssa, kun mä olin jo kokeillut, miten tämä Viros toimii ja näin päin pois. Ja hei, haetaan enemmän kansainvälisyyttä ja kaikki katso, niin kuin, että mistä toi kaveri puhuu. Että tämähän on ihan mieletön dynamiikka tällä sepällä. Ja aika lailla kyllä ansiotontakin arvon osuu, mutta kuka niitä kaikkia muistelee, että sielläkin kävi sitten sama juttu ja se oli oikeastaan niin kuin siinäkin mielessä, taisi olla Finnair, joka sanoi, että voi sitten jatkossa miettiä näiden kauppakamerien suhteen semmoista, että olisi esimerkiksi Nordic Chamber. Että siellä on alla sitten nämä kansalliset kauppakamarit, mutta heidän on niin kuin hirveän vaikea, kun he joutuu niin kuin makselee kaikkien kauppakamareiden jäsenmaksuja, kun kaikki väittää olevansa hirveän kovia Finnair-asiakkaita ja vastaavaa, että heillä on hankalaa vähän tässä olla ja näin päin pois. Ja kyllä se niin kuin kieltämättä on ollut monta kertaa teema, ja itse asiassa Liettuassa ne on mennytkin aika paljon siihen, että on tämmöinen Nordic Chamber-ajattelu. Ja sitten siellä niin kuin on rapujuhlia ja jotain lipeää kalaa syödään, norjalaiset jotenkin tykkää siitä ihan hirveästi. Ja ne on näitä kansallisia erikoisuuksia, mutta sitten jokainen saa niin kuin puhua omaa kieltään sen sateenvarjon alla ja järjestää ja kutsua kaikkia kylää ja muuta. Ja mun mielestä se oli aika makea malli, mikä sinne niin kuin alkoi muodostua. Ja samanlaistahan nyt on ollut Virossa, että kun kuitenkin me ollaan kaikki pieniä maita, niin meidän kannattaisi löytää niin kuin just niitä yhteisiä vahvuuksia, että laitetaan niitä paukkuja sitten, olkoon se tämmöinen järjestötoiminta tai mikä hyvänsä, niin kehitetään porukas jotain, ettei jokainen tusaa siellä niin kuin kannonnokassa omiansa ja sitten huomataan, että meillä on kolme tapahtumaa samalle päivälle ja meillä on vain yksi NS-asiakaskunta, että hankalaa on. Ja olihan siellä sitten kaikkea mielenkiintoista. Siinä 2007-2011 niin rysähdettiin lamaan, joka oli Virossa ennennäkemätön siinä mielessä, että oli kyllä ollut ruplakriisi, muistaakseni 1997, mutta sitten niin se, mikä tuli 2008, niin sehän oli sitten ihan toista laatua, että elettiin vielä sitä niin kuin huuman aikaa siinä vähän aikaa.
ja taksikuskillakin oli osayleiskaava taskussa ja se piirteli siihen jonkinnäköisiä kiinteistöhankkeita, kun kuskihommiltaan ehti ja 100 kruunulla sytyteltiin sikareita suurin piirtein ja rahaa oli kaikilla ja sitten se yhtäkkiä niin kuin hävisi. Sitä ei vaan niin kuin enää ollut ja kauppakamarin jäsenistöstäkin varmaan, niin mitä mä sanoisin, että 15% hävisi saman tien, että eivät voi maksaneet sit jäsenmaksuja enää ja näin päin pois. Että se oli aikamoinen crash landing, joka oli tietyllä tavalla vähän odotettavissa, kamala palkkaralli, inflaatio siinä alla ja sitten siinä taas tulla Lehman Brothersit ja vastaavat, josta sitten lähti niin kuin tämmöinen järjestelmäkriisi laukesi ja muuta, että siinäkin oli sitten omat juttunsa, mutta hyvin pärjättiin siitä huolimatta, että kyllähän tämmöisen kauppakamarin niin kuin funktio on nolla ilman niin kuin, aktiivisia jäseniä ja aktiivista osallistumista, että sen takia niin kauppakamari ei varmasti olisi ollut edes 3 vuotta aikanaan, taikka sitten saati 30 vuotta, ellei olisi ollut tämmöinen niin kuin poikkeuksellisen innostunut ja yhteen hiileen puhaltava jäsenkunta. Että se on ollut kyllä fantastinen assetti. Kiitos. Niin, olen Mikko Savikko ja tosiaan mä olen tullut tähän taloon silloin, kun tämä siirtyi suomalaisomistukseen. Ja täällä oli Yrjö Vanhanen, joka piti myös tulla tähän paneeliin, mutta hän sattuu olemaan jossain muualla maailmalla tällä hetkellä, eli ei ole edes Suomessa. Ja hän lähetti mulle tekstejä, kun mä kerroin, että voitaisiin jotain jutella. Niin. Ja mä luen Yrjön terveiset ensimmäisenä. Viro ostettiin 1994 ja sitä pyöritti riippumaton itsenäinen AS Hotelli Viru vuoteen 2003. Tuon aikana Viruun investointiin yli 100 miljoonaa euroa. Tulos oli koko mainitun ajan positiivinen, viimeisenä vuonna ainakin 5-kertainen ensimmäisiin verrattuina. Operaattorikosioita oli joka vuosi. Tallinna kiinnosti kansainvälisiä suuria firmoja ja ilman ulkomaan apuja mentiin 10 vuotta ja tehtiin investoinnit rajaamatta ketään kandidaattia ulos. 2003 monen yrityksen jälkeen päästiin Sokoshotellien kanssa sopimukseen. Harva suomalainen hotellijohtaja ja yritysjohtaja saa elämässään Virun kaltaisen projektin hoitaakseen. Huikea yrityskulttuurin vääntö 180 astetta ihmisten kanssa ja ympäröivän yhteiskunnan myllerryksessä. Olen kiitollinen ja ylpeä mokomasta rupeamasta, mukaan lukien karkotusajan. Tätä varmaan pitää kommentoida joillekin, jotka ei tunne historiaa. Yrjö nimittäin, niin erään kerran kun lähti täältä lentoasemalle, niin hänet otettiin pois passi. Sanottiin, että viedään Suomeen, mutta takaisin ei ole asiaa, koska ei ole työlupaa. Yrjö oli hakenut työlupaa moneen kertaan, mutta kun ohjeet oli välillä, että miten sitä pitää hakea ja miten sitä nyt ei pidä hakea ja muuta vastaavaa, lopputulos oli se, että me sitten Viru Hotellin silloinen johtoryhmä niin pidettiin Eestin linjat eli Eckerö-Linesin laivalla pidettiin johtoryhmän kokouksia. Me päästiin niin kuin rajan yli passitarkastuksesta sinne laivaan ja Yrjö sitten oli tuossa niin kuin meren puolella virallisesti niin kuin ei Virossa. Ja asiat hoitui, kunnes sitten yksi päivä jotain kautta sitten Yrjö sai luvan tulla ja työluvat oli kunnossa. Eli ne syyt siellä taustalla oli todennäköisesti sitä, että jotkut piirit olisivat halunneet esimerkiksi tämän talon itselleen, mutta niin, kun sattumalta niin sitten niin Ilpo Kokkilan ideoimana niin asia hoidettiin niin, että kun oli olemassa semmoinen laki, että jos virolainen yritys ostaa valtiolta, niin se riittää 10% ostoja ja loppu maksetaan 10 vuotena. Jos ulkomaalainen pitää heti rahat maksaa. Ja niin tehtiin sitten tämä kuuluisa Harmaron Oy, joka sitten niin osti tämän talon ja
alle 10 vuodessa myös se kaikki maksettiin valtiolle. Se niin kuin tarinaksi tuonne taustalle. Mutta kun tässä oli juttu, että on matalat organisaatiot, kun mä ensimmäistä kertaa tulin tähän taloon, niin Yrjö oli työhuoneessaan neuvottelupöydän vieressä. Se oli semmoinen 10 hengen neuvostoaikainen pöytä. Ja se henkilökunta tai yrityksen tämä johtamiskaavio oli toisinpäin kuin voisi ajatella. Eli se oli pääjohtaja, sen jälkeen oli muut johtajat ja niin edelleen. Se oli kaiken kaikkiaan 30 erilaista johtajaa ja organisaatiotasoja oli 6 ennen kuin päästiin henkilökuntaan. Jo siinä vaiheessa sitten alkoi olla selvää, että mä tulen tänne ainakin vähäksi aikaa töihin ja lopputulos oli se, että niin mä tulen koko maahan sitten yli 80 vuodeksi, mutta niin silloin todettiin, että niin tavallisesti kun tämmöisiä muutoksia tehdään, niin muutos on 1 vuosi per organisaatiotaso, että tässä menee 5 vuotta, mutta meillä ei ole aikaa, sanoi Yrjö, että tämä ei toimi. Se 30 ihmisen joukko, pääjohtaja, toimitusjohtaja, johtoryhmä, osastoesimiehet, niiden apulaisia ja niin edelleen, niin kutistui yhtäkkiä niin, että niin oli toimitusjohtaja ja hänellä oli kaiken kaikkiaan 5 henkilön johtoryhmä. Ja sitten oli osastoilla oli näitä vuoroesimiehiä ja muita vastaavia. Lopputulos oli se, että henkilökunnan määrä väheni sitten 1 vuodessa noin puolella ja samaan aikaan palkkakulut pysyi ihan samana. Eli se oli just sitä aikaa, kun palkat nousi ei suinkaan vuodessa kai 2-kertaiseksi, vaan välillä myös 3-kertaiseksi. Todella niin siihen aikaan oli nopea tämä nousu. Mutta se tarkoitti myös sitä, että niin saatiin tulokset kuntoon. Ja koska me oltiin oltu samassa firmassa tuolla Suomessa töissä, niin mä ajattelin, että täällä niin kuin puhutaan melkein samanlaista kieltä ja kulttuurikin on ihan samanlainen, mutta huomattiinkin yhtäkkiä, että niin me tultiinkin asiakaslähtöisestä palvelukulttuurista ja sen johtamisesta, johon kuuluu se, että niin esimiehen tärkein tehtävä on auttaa alaistaan onnistumaan asiakaspalvelussa. Se on se periaate. Me tultiin tänne ja yksi sellainen konkreettinen esimerkki, joka on tuolla Helsingin kaupungin museon näyttelyssäkin, Mikko, jota taitaa olla ikäperässä, niin kerron. Mä menin tuonne Merineitsiin, kävelin, tulee viinuri, miestarjoilija tulee vastaan ja sanoi, että yksi suomalainen ryhmä on tulossa tänne, 16 henkeä, jos mä oikein muistan. Miten mä laitan niiden pöydät, että ne tulee tänne kahville? Mä kysyin, että mitä sä itse tekisit, kuinka sä itse tekisit? Hän vastasi välittömästi, älä kysy, anna käsky. Älä kysy, anna käsky. Siis tämä maa, jonka sen aikaiset esimiehet, siis ei heitä naisia paljon esimiestyössä, on saanut saman koulutuksen kuin ne generaalit, mitkä tuonut heittää henkensä tuolla Ukrainassa. Eli puna-armeija on ollut peruskoulutus monelle virolaiselle liikemiehelle, käskykulttuuri. Ja jos sitä viedään palvelualalle, niin lopputulos ei ole välttämättä hyvä. Ja tätä just kun liittyy vähän, että koulutusta pitää saada lisää, niin mun mielestä erittäin hyvä esimerkki on siitä, mitä tässä maassa suhtaudutaan palvelualan koulutukseen, joku yleensä palvelualan, on se, että Haaga-Helia halusi perustaa tänne toimipisteensä muutama vuosi sitten. Sisäministeri Mart Helme torjui sen perustamisen, koska se oli vaaraksi Viron turvallisuudelle. Oli vaarana, että sinne tulee näitä, jotka maksaa 10 000 vuodesta, niin opiskelijoita jopa Afrikasta. Ja jos ne sitten vielä jää tänne perheineen. Lopputulos on, että tänä päivänä vieläkään Virossa ei sitä noin 10% kansallisen kansantalouden summasta, eli 10% matkailua kaikki ne ja aloinen. Sille 10% ei ole vieläkään esimieskoulutusta. Eli ei ole ihme, että täällä sitten välillä ne ravintolat tekee komeita konkursseja. Tietenkin tämä pandemia-aika on
mikä on sitä vaikeuttanut. Mutta se, että mä näkisin sen, että me suomalaiset, kun ollaan tultu tänne, niin me ollaan ajateltu, että me opetetaan täällä paljon ihmisiä, mutta ollaan huomattu, että meidän pitää ensin opetella, että miten täällä oikein asiat toimii. Välttämättä ne ei olekaan niin kuin päältäpäin näyttää. Tietenkin moni teistä tietää mun terävät kirjoittelut joskus sitten muutamia vuosia sitten, kun vielä olin työelämässä, mutta se, että niin se ei ole vieläkään muuttunut. Yrjö laittoi sellaisia terveisiä, että hänen mielestään niin joku viisaus sanoo, että johtamiskulttuuri muuttuu 3 sukupolven aikana. Eli odotetaan vielä noin 30 vuotta, ehkä siis 60-80 vuotta, että täällä tämä asia rupeaa menemään kuntoon. Ei mulla muuta. Monet kiitokset kaikille. Ja meillä on pari minuuttia. Jos on mielipiteitä salista, saa käyttää mikkiä. Tai jos ei ole, niin tulemme säästämään pari minuuttia tulevaisuutta varten. Kiitoksia kaikille ja